rypsiporsas reseptiin tai konseptiin kuuluu, että se rehureseptissä ei ole soijaa ollenkaan, eli soijavapaa ruokinta ja valkuainen korvataan kotimaisella valkuaisella. Meillä se on itse tuotettua härkäpapua, joka korvaa noin kolmasosan siitä valkuaistiivistä tarpeesta. No näin ollen tämä resepti, ruokintaresepti on hiukan kalliimpi kuin tavanomaisella sijalla ja kasvu hiukan hitaampi, mutta tämä erikoistuote, sen menekki on tasainen ja varma, ja mä lasken sen päälle niin paljon, että se korvaa tämän ruokinnan kalleuden. Lisäksi niin rypsiporsas ruokinnan resepti, siinä on mukana rypsiöljy, jolla saadaan rasvan laatu paremmaksi ja liha on mureampaa. Hiilijalanjälki on nyt laskettu kahtena vuonna 2017 ja 2018 ja kolmas eli 2019 laskenta on juuri meneillään ja valmistuu näinä päivinä. Rypsiporsastuottajilla niin hiilijalanjälki on ollut 3,3 kiloa sikaa kohti. Meillä se on 2,5 ja johtuu siitä, että ollaan suhteellisen pieni sikala suhteessa peltopinta-alaan ja tuotetaan kaikki rehu itse. Se hiilijalanjäljen laskenta on ollut molempina vuosina 3,3 kiloa, mikä todistaa sen, että se laskentakaava on luotettava. No, meillä viljellään rypsiä noin 10% pinta-alasta ja härkäpapua samoin. Sen lisäksi syysvehnää ja rehuohdalla käytetään kerää ja kasveja. Ja näiden rypsin ja härkäpavun pinta-ala on tarkoitus vielä lisätä kaksinkertaiseksi. Sitten on tietysti yhtenä osana, joka ei liity viljelyyn, on viime syksynä hankittu aurinkokennot, jolle tuotetaan osa käytetystä sähköenergiasta. Ja hakelämmitys on ollut käytössä koko lihasikatuotannon ajan. No, se hiilijalanjäljen laskenta on hyvin mielenkiintoinen ja monisäikeinen asia ja ollaan nyt vasta hyvin lähtökuopissa siinä näin 2 vuoden kokemuksen jälkeen, että nyt päästään siihen tilanteeseen, että voidaan ruveta katsomaan niitä kohtia, millä pienennetään tätä hiilijalanjälkeä, kokemus alkaa riittää siihen. No, hiilijalanjäljen laskenta ja se merkintä sitten tuotteessa, jonka kuluttaja ostaa, tulee vaikuttamaan varmaan jatkossa kuluttajan ostokäyttäytymiseen ja näin ollen on tuottajalle myyntivaltti. Ja todennäköisesti hiilijalanjälki tulee olemaan mukana tulevaisuuden tukipolitiikassa ja näin ollen meillä on jo valmius siihen, kun on 2 vuotta sitä harjoiteltu.